Tämä on Vaikuttava työnantajabrändi podcast, jakso numero 19, ja minä olen Susanna Rantanen. Ja tämän podcastin tarjoaa teille siis Employee Experience Agency Emine. Tällä viikolla puhutaan vaikuttavammasta rekryviestinnästä. Miten tehdään vaikuttavampaa rekryviestintää? Miten rekryviestintä ja rekrymarkkinointi eroaa toisistaan ja minkä tyyppistä viestintää rekryprosessiin pitäisi kuulua? Rekryprosessi on kallis operaatio. Sen lisäksi, että tietysti prosessiin kuuluva työaika on poissa jostain muusta tekemisestä, rekryyn liittyy yleensä aina myös markkinointikuluja. Ja sitten virherekryihin liittyy myös ne vaihtoehtoiset kustannukset. Parhaassa tapauksessa yrityksen työnantajabrändi on niin vetovoimainen, että rekryprosesseihin on saatavilla hyviä hakijoita aika pienellä vaivalla. Mun omasta mielestä ihanteellinen rekryprosessi on silloin, kun meidän yhteen avoimeen työtehtävään, työpaikkaan tulee alle 10 työhakemusta ja ne on kaikki kiinnostavia, ei yhtään hutia. Silloin se rekryprosessi on ihanteellista viedä tehokkaasti maaliin, pystyn vaikuttamaan tai meillä pystytään vaikuttamaan jokaiseen yksilöön, jokaisen hakijan yksilökohtaisesti, eikä sitä työaikaa kulu tavallaan sitten niin kuin, sen tehtävän ja meidän tarpeen kannalta ns. Niin kuin turhien hakemusten käsittelyyn. Eli ihan tällainen rekryprosessi ei missään nimessä ole sellainen, johon tulee satoja hakemuksia, koska se kaikki maksaa, niiden kaikkien käsittely tekee sitten rekryprosessista vielä kalliimman, se hidastaa aikaa ja silloin yleensä tapahtuu niin, että niitä kiinnostavia, tai keskitytään vain kiinnostaviin hakijoihin ja sitten ei kiinnostavat hakijat jää ikään kuin siihen sivulle, josta seuraa huonoja hakijakokemuksia, josta me tuossa aikaisemmilla viikoilla puhuttiinkin. Vaikuttavammalla rekryviestinnällä me voidaan sekä ohjata tämän niin kuin ikään kuin sen kyseessä olevan prosessin hakijoita, että myös vaikuttaa meidän seuraaviin rekryprosesseihin ja niihin onnistumiseen. Jokainen rekryprosessi, jossa hyödynnetään vaikuttavampaa viestintää ja markkinointia, petaa onnistumista seuraaviin rekryprosesseihin. Tästä syystä esimerkiksi suora haku on haastava siinä mielessä, että kun se tehdään ikään kuin salassa, piilossa, niin me ei pystytä sillä yksittäisellä suorahakuprosessilla millään tavalla edesauttamaan, että me onnistuttaisiin seuraavassa rekryprosessissa. Mutta tavallisissa rekryprosessissa tämä on mahdollista, kun me pohditaan, että miten me se rekryviestintä hoidetaan ja miten esimerkiksi rekrymarkkinoinnilla tuetaan sitä rekryviestintää. Rekrytointiin kuuluu olennaisesti seuraavat viestintäpisteet. Eli ensinnäkin tietysti itse se rekryviesti, eli se viesti, jolla kutsutaan tietynlaisia ennalta määritettyjä hakijoita täyttämään se meidän yrityksen tunnistama rekrytarve. Tämän viestin nimi on siis työpaikkailmoitus, mutta sen ei ole enää tänä päivänä pakko olla tällaisessa niin kuin perinteisessä ilmoituksen muodossa jossain maksullisessa työpaikkamediassa. No sitten prosessiin kuuluu myös rekryviestin jakelu. Eli ne oikeat jakelukanavat sille rekryviestille riippuu tietysti siitä, että ketä me yritetään tavoitella. Eli kuka on se meille strategisesti ideaali hakija, johon me halutaan vaikuttaa tällä viestillä siten, että hän hakisi tätä meidän työpaikkaa ja tulisi osalliseksi tähän meidän rekryprosessiin. Eli oikea jakelukanava riippuu siitä, kuka hän on ja mistä hänet parhaiten tavoittaa. Jos yritys on aktiivinen viestiä jo muutenkin ja yrityksellä on esimerkiksi laaja yleisö vaikka sosiaalisessa mediassa, voi olla, että sen rekryviestin välittämiseen ei tarvitse ostaa yhtään oikotieteen monsterilmoitusta. Esimerkiksi meidän omissa rekryissä näin tapahtuu. Me ei olla koskaan ostettu meidän omiin rekryihin maksullisia oikotie monsterilmoituksia. Ja yleensä meillä riittää meidän oman yhteisön hyödyntäminen ja jonkun verran sitten niitä tuetaan ostetulla näkyvyydellä. Eli kun ollaan aktiivisia viestiöitä muutenkin ja on oma kohdeyleisö rakennettu, niin silloin voi olla, että se pelkkä tarpeen kertominen sinne omille yleisöille riittää. Mutta mikäli yrityksellä ei ole valmista
tämmöistä talent-yhteisöä tai ylipäätään omaa yhteisöä, minne sen rekryviestin voisi välittää, niin tarvitaan todennäköisesti myös rekrymarkkinointia. Ja nyt tämä tarkoittaa siis sitä, että sen meidän jo olemassa olevan, jo voitetun yleisön lisäksi, niin rekrymarkkinoinnin toimenpiteillä me pyritään laajentamaan tätä meidän yleisöä, jotta me ikään kuin vaikutetaan paremmin tai tavoitetaan paremmin se haluttu hakijakohdeyleisö. Ja tämän semmoinen tehtävä, jossa mun mielestä on tarpeen ja hyödyksi käyttää yrityksen muutakin porukkaa, rekrytoivaa esimiestä, sitä tiimiä, johon rekrytoidaan, yrityksen muuta sisältöä kuin itse se työpaikkailmoitus. Ja mitä useampi ihminen siinä yrityksessä voisi toimia ikään kuin tällaisena viestin lähettäjänä ja yrityksen puolesta puhujana, niin sen tietysti niin kuin laajempi yleisö tavoitetaan ja sen uskottavampaa. Myös suosittelumarkkinointihan on paljon uskottavampaa kuin mainonta. No sitten meidän pitää tietysti myös tietää se, että onko se meidän todennäköisesti palkkaama henkilö passiivinen vai aktiivinen hakija, koska fakta on se, että passiiviset hakijat ei todennäköisesti tule tarttuneeksi työpaikkailmoitukseen. Eli jos tavoitteena on saavuttaa passiivisten hakijoiden huomioon, niin se pelkkä rekryviesti ei riitä. Eli tarvitaan muunlaista sisältöä. No sitten rekrytointiin kuuluu myös prosessiviestintä. Ja tämä tarkoittaa sitä viestintää, jota tehdään niin kuin niille tehtävään hakeneille, tai jota kohdistetaan tehtävään hakeneille. Ja prosessiviestinnän tärkein rooli on pitää nämä hakijat sitoutuneina ja lämpiminä juuri tähän rekryprosessiin. Eli pitää sitoutuneina ja lämpiminä juuri tähän rekryprosessiin. On nimittäin niin, että mitä pidempi hakuaika, ja mitä kauemmin se itse rekryprosessi, eli se valintaprosessi kestää, niin sitä todennäköisempää on, että ainakin ne niin sanotut hyvät hakijat alkaa sitoutua muiden yritysten prosesseihin. Ja yhtäkkiä voi käydä niin, että sitten kun me ollaan valmiita päättämään, että kuka me halutaan palkata, niin hän ei ole enää käytettävissä. Hän on ottanut työpaikan jostain muualta vastaan. Tätä tapahtuu ihan jatkuvasti rekryprosesseissa. Ja se aina johtuu siitä, että ei ole onnistuttu pitämään lämpimänä ja sitoutuneena juuri näitä hakijoita ja joku muu on heidät vienyt. Ja se ei ole koskaan kenenkään muun syy kuin niiden ihmisten, jotka sitä valintaprosessia vie eteenpäin. Eli on tosi tärkeää huomioida prosessiviestinnän merkitys osana sitä rekryviestintää ja nimenomaan niin, että se sitouttaa hakijat ja pitää heidät lämpiminä juuri teidän rekryprosessiin. Et se, että vaikka heille tarjottaisi työpaikkaa jostain muualta, niin he yrittäisi pelata aikaa saadakseen tietää, että miten heidän käy just teidän prosessissa. Se on se tavoite prosessiviestinnällä. Sitä on hyvä prosessiviestintä. No sitten on tietysti myös hakijaviestintä. Ja jos prosessiviestintä on taas niin kuin yleistä prosessiin liittyvää viestintää, jota me kohdistetaan niille tehtävään hakeneille, ja sitä me voidaan tehdä niin kuin yleisellä tasolla, niin sitten on aina myös, pitää tuosta erottaa tämmöinen niin kuin henkilökohtainen hakijaviestintä. Ja se on sitä vuoropuhelua, jota me käydään niin kuin rekrytoijan tai rekrytointipäätöksen tekijöiden ja sitten yksittäisten hakijoiden välillä. Ja se liittyy sitten tämän yksittäisen hakijan omaan rekryprosessiin teidän kanssanne. Eli kun me halutaan toteuttaa vaikuttavampaa rekryviestintää, me ei puhuta enää pelkästään ilmoituksen kirjoittamisesta ja jättämisestä johonkin työpaikkamediaan, vaan monipuolisesta ja tämmöisestä niin kuin aktiivisesta vuorovaikuttamisesta sen meidän hakijayleisön kanssa. Ja siihen saattaa sisältyä pelkästään niin sanottua niin kuin rekryviestintää, mutta voi olla, että myös ja hirveän tyypillistä on, että myös rekrymarkkinoinnin keinoin täytyy sitä omaa kohdeyleisöä laajentaa. Ja se sisältää sen siis sen rekryviestin jakelun, yleensä myös rekrymarkkinointia, joka on munkinlaista tekemistä tai munkinlaista sisältöä sisältävää kuin pelkkä rekryviesti. Ja sitten siinä on prosessiviestintä, jonka tehtävänä on pitää hakijat lämpiminä ja sitoutuneina, ja sitten se henkilökohtainen hakijaviestintä. No, mitä eroa on rekryviestinnällä ja rekrymarkkinoinnilla? Ja tämä ero on minun näkemykseni, minun pyrkimykseni kuvata sitä, että mitä eroa näillä on. Sä voit olla eri mieltä, ei voi olla, että tähän on joku muukin selitys, mutta siis mun näkökulmasta se on, että rekryviestintä koskee
sitä rekryprosessia, jossa on ne tietyt hakijat mukana. Ja sen rekryviestinnän tärkein kapistula on se rekryviesti, eli se ilmoitus ja sitten se sisältö tai ne tapahtumat, joita tapahtuu sen rekryprosessin aikana. Ja ne koskevat siis tätä tiettyä määrättyä hakijakuntaa. Ja rekrymarkkinoinnin toimenpiteet on sitten sellaisia, joilla yritetään laajentaa tätä tähän rekryviestinnän piiriin saatavaa porukkaa. Ja pyritään ikään kuin sitä yleisöä laajentamaan, ei pelkästään potentiaalisiin hakijoihin, vaan myös ehkä ihmisiin, jotka tuntee heidät. Ja yleensä rekrymarkkinoinnissa kannattaa käyttää muitakin keinoja kuin se pelkkä työpaikkailmoitus, koska tietysti halutaan vaikuttaa myös niihin passiivisiin hakijoihin, jotka eivät sitä ilmoitusta välttämättä lainkaan avaa. Rekrymarkkinoinnissa on tärkeää se, että jos ja kun me käytetään muita sisältöjä kuin sitä työpaikkailmoitusta, niin ne kaikki pitää kytkeä siihen rekryprosessiin ja siihen työpaikkailmoitukseen. Eli se polku pitää kaikesta muusta sisällöstä johtaa aina siihen työpaikkailmoitukseen ja siellä oleviin call to actioneihin, ettei me pudoteta ketään potentiaalista hakijaa matkan varrella pois. No sit hei, vaikuttavamman rekryviestinnän peruspilarit. Jonkunnäköisen alustan päällä tämäkin homma nojaa, ja sieltä on tunnistettavissa 4 tämmöistä peruspilaria. Ensimmäinen jalka, pilari, on se tarpeesta ilmoittaminen. Eli vaikuttava tarpeesta ilmoittaminen sisältää aina kehotuksen jättää hakemus. Ja se kehotus pitää esittää toimintaohjeen muodossa. Jättää hakemus X päivää mennessä tätä kautta ja siinä pitää olla toimiva linkki. Jos sä unohdat sen päivämäärän, eräpäivän, niin joku muu prosessi menee todennäköisesti sun prosessin ohi. Ja jos sä unohdat sen linkin, apua voi olla, että sitten se passiivinen hakija varsinkin ei ollut sitten kuitenkaan niin kiinnostunut, että se jaksaisi nähdä vaivaa, että lähti sitten se etsimään, että missä se nyt oli. Älä koskaan unohda näitä. Eli tarpeesta ilmoittaminen sisältää aina kehotuksen jättää hakemus tiettyyn päivään mennessä tiettyä linkkiä pitkin. Ja se sitten, että kuinka paljon sitä tarvetta pitää markkinoida ja tekijöitä hakemalla hakija riippuu yrityksen vetovoimasta ja sitten sen kohdeyleisön koosta. No sitten toinen peruspilari on erottautuminen kilpailusta sen talentin silmissä. Ja mä voin kertoa, että meillä yrityksillä ja yrityksen sisällä olevilla on aina aivan vääristynyt käsitys siitä, että kuinka vetovoimaisia ja houkuttelevia me ollaan ylipäätään yrityksinä ja työpaikkoina ja sitten siitä, että kuinka ihmeellinen ja erottautuva se meidän työpaikkailmoitus on. Eli nyt pitäisi sitten niin kuin pyrkiä ymmärtämään, että katsoa laatikon ulkopuolelta sitä asiaa, kuinka erottaudumme talentin silmissä kilpailusta. No, kun puhutaan rekryviestistä, niin tietysti se talentti vertaa sitä rekryviestiä toisiin samankaltaisiin rekryviesteihin. Jos kyseessä on myyntipäällikön työpaikkailmoitus, niin jos hän nyt on päätynyt jonnekin työpaikkailmoitusmediaan, niin todennäköisesti hän sieltä sitten etsii muitakin myyntipäällikön tehtäviä ja näitä ilmoituksia vertailee keskenään. Ei tietenkään sillä tavalla, että hän vertaisi ilmoituksia, mutta hän lukee niitä keskenään ja hän sitten aikaansa ja huomiotaan antaa sinne, mikä jollain tavalla sitten niin kuin tekee hänen parhaimman vaikutuksen. Tyypillisessä rekryviestissä, ne on varmasti teille tuttuja, niin kerrotaan yleensä tarjoamosta jotakuinkin niin, että tarjoamme näköalapaikan, tarjoamme mielenkiintoisia haasteita, tarjoamme mukavan porukan tai meillä on hyvät edut ja kilpailukykyinen palkka. Nämä ei ole erottautumistekijöitä, nämä on argumentteja, jotka toistuu lähes joka ilmoituksessa, eikä ne ole sen hakijan kannalta erottautumistekijöitä. Ensinnäkään myös siksi, että mun on kauhean vaikea uskoa, että työnhakija haluaisi hakea semmoista tehtävää, jossa ei ole mielenkiintoisia haasteita, ei ole mukavaa porukkaa, ei ole hyviä etuja ja kilpailukykyistä palkkaa. Et siinä mielessä ne on jo ikään kuin tällaisia niin kuin hygieniatekijöitä, että ne niin kuin pitäisi olla siellä jo, mutta ei niillä erottauduta. Se, mitä talentille kannattaa sen sijaan kertoa, että mitä hän saa meiltä enemmän tai paremmin kuin niistä muista yrityksistä, joita hän katselee. Mutta ei me voida keksimällä keksiä mitään.
Me voidaan tarjota vain, mitä meillä oikeasti on. Mutta me voidaan löytää ne erottautumistekijät, se mitä me ollaan enemmän tai paremmin kuin muut. Niin meidän omasta kulttuurista, meidän strategiasta, meidän missiosta, meidän asiakaskunnasta, meidän asiakaslupauksesta, meidän työyhteisöstä. Me voidaan löytää esimerkiksi näistä sellaisia elementtejä, jotka tekee sen meidän tavoitteleman talentin työelämästä parempaa ja laadukkaampaa. Parempaa ja laadukkaampaa työelämää. Ja kun me ollaan ilmoitusta kirjoittamassa, niin me voidaan mennä sinne oikotielle ja monsteriin katsomaan, että mitä ne muut on kirjoittanut sinne niihin vastaavien tehtävien ilmoituksiin. Ja huolehtia siitä, että me kerrotaan ne asiat eri tavalla, jotta me erottaudutaan joukosta. No kolmas peruspilari oli tietysti tämä hakijoiden lämpimänä pitäminen, eli prosessista tiedottaminen. Kun me ollaan vihdoin sitten onnistuttu hyvän, meitä kiinnostavan, ideaalin hakijan huomioon voittamaan, niin pidetään siitä kiinni kynsin ja hampain. Lähtökohta on mun mielestä se, että meidän ja hakijan sitoutuminen toisiimme on samantasoinen. Eli jos me ei osoiteta suurta kiinnostusta ja sitoutumista häneen, niin emme voida odottaa sitä myöskään häneltä meitä kohtaan. Ja faktahan on se, että joskus ne rekryprosessit kerta kaikkiaan venyy ja paukkuu. Ja sitä suurimmalla syyllä nämä hakijat pitäisi pitää lämpimänä. Ja se tehdään siis viikoittaisen prosessiviestinnän avulla. Eli joka viikko sille hakijapopulalle pitää lähteä viesti siitä, että missä mennään. Ja yleensä mun mielestä niin kuin hyvän viestinnän perusohje on se, että silloinkin kun ei ole mitään uutta kerrottavaa, kerrotaan, että ei ole mitään uutta kerrottavaa. Joka viikko hakijat opetetaan siihen, että meiltä kuulee vaikka aina perjantai-aamupäivällä, että missä mennään, mitä tapahtuu ensi viikolla, mitä on odotettavissa. Ja näin kun me luodaan se suhde, niin he jää odottamaan, että mitä meillä tapahtuu ja missä mennään. Näin he pystyvät myös esimerkiksi tekemään päätöksiä muiden rekryprosessiensa osalta, koska he tietää, missä mennään. Ja silloinkin, kun ei ole prosessissa välttämättä mitään uutta kerrottavaa, niin me voidaan antaa esimerkiksi valmistautumisohjeita. Tai me voidaan jakaa uutisia, mitäs meidän yritykseen muuten tapahtuu, mitäs tänne muuten kuuluu, tai mitä tälle toimialalle kuuluu. Tai me voidaan jakaa muuta sisältöä, joka liittyy esimerkiksi siihen tehtävän kuvaan, johon ollaan rekrytoimassa. Esimerkiksi työkaluvinkkejä tai muuta semmoista mielenkiintoista, ammatillisesti mielenkiintoista, joka liittyy jollain tavalla siihen tehtäväkuvaan tai tehtäväkenttään, johon me ollaan rekryymässä. Ja sitten me voidaan opastaa, miten sun kannattaa toimia, jotta sä varmasti menestyt tässä prosessissa tai maksimoit sun menestymisen mahdollisuudet tässä prosessissa. Ja meidän omissa rekryissä hyväksi havaittu tapa on ollut se, että me kaikin keinoin pyritään auttamaan niitä meidän hakijoita onnistumaan just siinä meidän rekryprosessissa, koska se on myös meidän kannalta olennaista, että hakijat tulee meidän prosesseihin valmistautuneina, tuettuina, kaikki turha jännitys on ikään kuin purettu pois ja he pystyvät olemaan tavallaan itse varmasti sen oman asiansa takana. Yleensä silloin heistä saa paljon enemmän irti. Sitä ei musta kannata pelätä. Meillä on esimerkiksi tosiaan tapa kertoa siis ihan joka viikko, jopa päivämäärätasolla, että tuona viikkona tai tuona päivänä alkaa vaikka videohaastattelut tai haastattelut ja miten sä voit valmistautua näihin ja laita kalenteriin toi päivämäärä valmiiksi ja tulee hänelle kutsu siihen tai ei. Eli sillä ei ole mitään merkitystä. Nämä ei ole minkäännäköisiä lupauksia, että sinulle tulee kutsu, vaan me vaan pidetään heidät tietoisena siinä, että nyt meidän prosessi etenee näin, tällä hetkellä me tehdään tätä, ei vielä tiedetä, ketä kutsutaan, tuohon päivämäärään mennessä tuut saamaan kutsun ja kannattaa vaan varata kalenteriin, että sitten tuolloin tapahtuu se seuraava asia. Ja tätä voidaan siis tehdä sähköpostitse, me tehdään yleensä sähköpostitse, mutta esimerkiksi jos yrityksellä on nimenomaan rekrytarpeisiin niin kuin kohdennetut omat Facebook-sivut, niin hakijoille voidaan myös kertoa, että kaikki tämä prosessiviestintä tapahtuu siellä Facebook-sivulla, että kannattaa seurata sitä. No sitten se henkilökohtainen viestintä, niin tämä ei tarkoita siis mitään automaationa lähetettävää parin lauseen ei-kiitos-viestiä tai olemme vastaanottaneet hakemuksesi kiitos paljon viesti, vaan semmoista henkilökohtaisen tuntusta viestintää, jonka tavoitteena on auttaa sitä sun hakijaa onnistumaan ja antamaan parhaansa just tässä rekryssä ja myös puhumaan teidän puolesta, vaikka hän ei tätä tehtävää saiskaan. Ja siis hakijat tekee näin. Meillä on vaikka kuinka paljon
esimerkkejä ja kokemuksia vuosien varrelta siitä, varsinkin mun toisen yrityksen Hebon puitteissa, kun me oltiin mukana asiakkaiden rekryprosesseissa siellä, niin siitä, miten joka ikisessä rekryprosessissa, kun me tehtiin vaikuttavampaa rekryviestintää, niin me saatiin aina myös niiltä ihmisiltä kiitosta ja kehuja, ja he puhuivat meidän puolesta, vaikka he eivät tulleet valituksi niissä prosesseissa eteenpäin. Se on täysin mahdollista, ja se on erittäin suositeltavaa, ja se on hyvin vaikuttavaa. Joka ikinen hakija tietää, että se on hyvin todennäköistä, kun mä laitan tämän hakemuksen, että mä en tule valituksi. Ei se ole mikään ihmeellinen asia, ei se ole mikään uutinen. Kaikki tietysti toivovat, että tulisivat valituksi, mutta ei se ketään varsinaisesti yllätä, jos he eivät tulisi valituksi. Eli sitä ei kannata pelätä, vaan kannattaa miettiä, että miten mä voisin auttaa ja palvella ja tukea tätä ihmistä siinä, että hänelle jäisi tosi hyvä fiilis tästä meidän prosessista ja hän voisi jopa olla meidän puolesta puhuja. Hakijaviestintä sisältää aina myös sitten sen miksi ei palautteen. Ja se kannattaa esitellä tavalla, joka ei keskity siihen, että mitä hakijalla ei ollut, vaan siihen, että mitä heillä oli, jotka kutsuttiin eteenpäin. Mä oon huomannut tämän siinä, että silloin kun aikanaan, kun mä annoin palautetta, että miksi juuri sinä et päässyt eteenpäin, mitä sinulta puuttui, niin se oli niin henkilökohtainen asia, että se aika nopeasti saattoi johtaa semmoiseen juupas eipäs keskusteluun, jossa ei niin kuin jäänyt kummallekaan osapuolelle hyvä fiilis ja hyvä kokemus. Niin sitten kun mä vainoin sen sellaiseen, että mä en lähtenyt osoittamaan sormella, että mitä sulla ei ole, vaan mä kerroin, että mitä heillä oli, jotka tulivat valituksi. Ja mä jätin sen hakijan omalle vastuulle ikään kuin verrata itseään ja omaa hakemustaan siihen saamansa tietoon. Ja tämä oli yleensä sellainen, joka toimi paremmin ja joka on toiminut paremmin. Eli miksi ei? Ei, että mitä sulla ei ole, vaan mitä niillä oli, jotka kutsuttiin eteenpäin. Ja niitä puolesta puhuja hakijoista tosiaan saa, kun heitä kohtelee ajantasaisesti ja hyvin ja heille antaa neuvoja ja vinkkejä, heitä auttaa onnistumaan. Ja sitten jos tulee se miksi ei, niin kertoo, että mitä heillä oli, jotka pääsi eteenpäin. Ja esimerkiksi jos sulla on tiedossa, että joku vastaava tehtävä jossain muualla, niin miksi et antaisi vinkkiä, että hae tohon. Ja sitten sellaiset tosi kiinnostavat hakijat, niin kuin tulevaisuuden potentiaalit, niin kannattaa kutsua omaan verkostoon tai omaan vaikka yrityksen talent-yhteisöön, vaikka Facebookiin, jotta heidät tavoittaa myöhemminkin ja jotta heistä saa leivottua sitä omaa yhteisöä, jolle niitä rekryviestejä voi jatkossa laittaa, jotka puhuvat teidän puolestanne, joiden vuoksi tai ansiosta ei välttämättä tarvitse maksaa sit siitä rekrymarkkinoinnista niin paljon. Jaksossa 2 ja 4 on puhuttu rekryilmoituksen kirjoittamisesta, eli jos haluat siihen palata niin, tai siitä lisää tietoa, niin kannattaa kuunnella jaksot 2 ja 4 uudestaan. Mutta semmoiset 6 asiaa, mitkä mun mielestä tekee rekryilmoituksesta hyvän, niin mä ajattelin kuitenkin nostaa tähän. Numero 1 on se, että rekryilmoitus on markkinointiviesti. Ja jos me mietitään mitä tahansa markkinointiviesti tai mainoksia, niin ei ne kerro kaikkia tuotteen ominaisuuksia. Ne kertoo sen tavoiteltavan yleisön kannalta, sen halutun asiakkaan kannalta tärkeimmät ominaisuudet, jotka erottaa sen tuotteen nyt sitten jostain kilpailevasta tuotteesta. Myös kun työpaikkailmoituksia kirjoitetaan, niin pääasialliset tehtävät ja keskeiset tavoitteet ensimmäisenä vuonna on niitä tärkeimpiä kerrottavia ominaisuuksia. Ei tarvitse kertoa koko teoreettista työnkuvaa, ei kaikkia mahdollisia sivutehtäviä, joita kenties joskus saatetaan tulla tekemään. Se vaan turhaan pidentää sitä viestiä ja sotkee, hajottaa sitä fokusta siitä, että mistä oikeasti on kyse ja mitä oikeasti tarvitaan ja tarjotaan. Eli hyvä työpaikkailmoitus kiteyttää sen rekrytarpeen kannalta olennaisen ja tuo sen esille viestinä, joka sisältää oikeastaan 3 call to actionia. Ensimmäinen call to action on jo otsikossa, ja vaikka se ei nyt varsinaisesti sano, että avaa tästä, niin se, mitä se otsikko kertoo, niin se itsessään kutsuu sen oikean tyypin avaamaan sen ilmoituksen ja jättämään sen naapurifirman ilmoituksen avaamatta. No toinen call to action on aina noin puolessa välissä työpaikkailmoitusta, ja se saa lukijan pohtimaan, että onko tämä sellainen paikka, jossa mun oma osaaminen ja potentiaali tulisi parhaiten käyttöön.
Ja jos mä vastaan kyllä, niin mä jatkan lukemista, ja jos mä totean tässä kohtaa, että ei, niin sitten mä poistun. Ja tämä on siitä tärkeä pohdintapiste, että tähän mennessä kerrottavan tiedon tulisi saada ne ei-sopivat henkilöt ikään kuin luopumaan ajatuksesta ja toteamaan, että täällä on mun juttu. Koska me ei haluta ei-sopivien henkilöiden hakemuksia, koska jokainen työpaikkahakemus, joka ei ole meille niin kuin potentiaalisen hakijan jättämä, tekee meidän rekryprosessista kalliimman ja on riski huonoille hakijakokemuksille. Kolmas call to action on aina siellä lopussa ja se on tarkoitettu niille sopiville ehdokkaille. Ja se on se selkeä kutsua, hakea juuri nyt. Hae juuri nyt ennen kuin haet mihinkään muuhun tehtävään. Ja sen takia hyvässä rekryilmoituksessa on se eräpäivä ja se on mielellään about 2 viikon päästä. No sitten numero 3. 5 sekunnin silmäily kertoo, mitä tässä on minulle. What's in it for me? Eli muutaman sekunnin silmäilyllä niin se lukija saa jo käsityksen siitä, että mistä on kyse ja ketä tässä haetaan. Ja tällainen saavutetaan sille, että se otsikko on tarkempi, sisältö on oikeassa järjestyksessä, on käytetty alaotsikoita ja on esitelty, että miten tämä avoin tehtävä ratkaisee tämän halutun henkilön työelämän tarpeen. Numero 4. Tehtävän keskeisten painopisteiden kertominen yksityiskohtaisesti. Yksityiskohtaisesti. Hirveän moni työpaikkailmoitus on kauhean yleisluontoinen. Jos multa kysyttäisiin, että mitä tuossa tehtävässä oikeasti tehdään, niin mä en osaisi selittää, kun ne on niin yleisluontoisia. Jos me puhutaan vaikka myyjän tehtävästä, niin kyllä jokainen myyjä tietää, mitä myyntityö on. Sen takia siinä työpaikkailmoituksessa ei kannata haaskata kallisarvoista tilaa ja lukijan huomiota kuvaamalla normaalia myyntiprosessia. Sen sijaan on syytä kertoa, että mitä odotuksia meillä on sille palkatulle ensimmäisen 1,5 vuoden aikana. Miltä onnistuminen näyttää ja mihin me halutaan hänen käyttävän se pääasiallinen aikansa. Ja kun me keskittään kertomaan nämä 3 asiaa mahdollisimman yksityiskohtaisesti, niin silloin me onnistutaan luomaan selkeä kuva siitä, että miten tämä myyntityö poikkeaa kenties niistä muista myyntiduuneista, mitä sä juuri katsoit ja mitä mä voin varmuudella odottaa tässä tehtävässä. Numero 5. Erottautuminen muista. Hyvä ilmoitus jää mieleen, koska se kertoo siitä tarpeesta selkeästi, se kertoo miltä onnistuminen näyttää ja se kertoo minkälaisessa yhteisössä tehdään työtä ja se esittelee selkeän ratkaisun siihen, että miten juuri tämä tehtävä, tämä yritys, tämä työyhteisö tekee sinun työelämästäsi paremman ja laadukkaamman. Miksi sinun kannattaisi valita tämä? What's in it for you? 6. Unohda hakemuksen mitta. Työpaikkailmoituksessa sillä ilmoitustekstillä ei oikeasti ole niin kuin pituusmielessä mitään merkitystä. Silloin merkitystä vain silloin, jos se on huono. Ja silloin semmoinen niin kuin 2-3 virkkeenkin työpaikkailmoitus voi olla oikeasti tosi huono ja epäonnistua sen tehtävänsä täyttämisessä. Eli jos me vaan mietitään sitä, että ilmoituksen pitää olla tosi lyhyt, että karsitaan pois kaikki turhat tästä näin, koska ilmoituksen pitää olla lyhyt, niin me todennäköisesti estetään sitä ilmoitusta toimimasta. Eli tosi lyhyt ilmoitus ei onnistu millään lailla kertomaan olennaista. Silloin se on oikeastaan sellainen teaseri-ilmoitus, joka herättää ehkä mielenkiinnon, mutta ei välttämättä ollenkaan kerro, että what's in it for me, että ketä tässä yritetään tavoitella ja miten mun pitää toimia. Se mitta ei siis ole merkityksellinen, vaan se, että miten sen ottamansa tilan hyödyntää. Jos sä luet Harry Potteria, tai et lue, mä en esimerkiksi kuulu Harry Potterin yleisöön lainkaan, ja ajatuskin Harry Potterin lukemisesta, jonkun kirjan lukemisesta tai tuntuisi kauhealta, ne tuntuu hirveän pitkiltäkin, koska mä en kuulu Harry Potterin yleisöön. Mutta mä voin vannoa, että Harry Potterin kirjat ei ole lainkaan pitkiä niille, jotka ovat niistä kiinnostuneita. Eli muistetaan tämä, että ilmoituksen mitta itsessään ei ole merkityksellistä, vaan se, että miten sen ottamansa tilan hyödyntää. Lyhytkin ilmoitus voi olla tosi surkea ja epäonnistua täysin tavoitteissaan, kun taas pitkä ilmoitus voi olla hyvinkin yksityiskohtainen ja onnistua kuljettamaan se juuri oikea tyyppisenä maaliin ja saada juurikin oikealta tyypiltä työpaikkahakemus.
Ja tietysti semmoisen niin kuin pidemmän ilmoituksen, hyvin kirjoitetun ilmoituksen etu on myös se, että ne ei kiinnostavat tipahtaa juuri siksi pois siitä, koska he eivät jaksa lukea sitä loppuun. Ja silloin se ilmoitus on onnistunut myös tuossa tarkoituksessaan. Mutta tämä ei tarkoita siis sitä, että siihen kannattaa laittaa kaikkea turhaa ja epäolennaista. Sun pitää tietää, mikä on sille sun tavoittelemallesi henkilölle turhaa ja mikä ei. No sitten yksi semmoinen vaikuttavan rekryviestinnän tärkeä kysymys on se, että miten te ajattelitte tavoittaa ne passiiviset työnhakijat, koska rekryviestillä tavoitetaan vain aktiiviset työnhakijat. Rekryttävän esimiehen tehtävä on tietää, kumpaan kastiin se ideaali rekryttävä kuuluu, eli puhutaanko silloin todennäköisesti aktiivisesta vai todennäköisesti passiivisesta työnhakijasta. Ja tämän tiedon perusteella tiedetään, että riittääkö se meidän rekryviesti todennäköisesti vaikuttamiseen vai pitääkö tuottaa jotain muuta sisältöä ja laajentaa yleisöä rekrymarkkinoinnin avulla. Passiivisen ja aktiivisen hakijan ero, ollaan puhuttu aikaisemminkin tässä podcastissa näistä, mutta voitaisiin sanoa, että aktiivisella on välitön tarve löytää työpaikka ja passiivisella hakijalla on välitön tarve keskittyä nykyiseen tehtäväänsä. Eli jo tästä ehkä huomaat, että on erilainen, että heitä pitää lähestyä eri tavalla. Voisi ajatella, että aktiivinen työnhakija, hän on vähän niin kuin jo kaupan kassajonossa, valmiina ostamaan. Rahat on kädessä, kunhan siinä hyllyssä on oikeanlainen herkku. Hän on siis tehnyt ostopäätöksen ja hän etsii siitä, että mitä mä otan. Joo, mä otan ton. Ja hän etenee nopeasti. Passiivinen hakija ei ole vielä edes koko kaupassa. Se, että me saadaan hänet sinne kassajonoon, rahat kädessä, vaatii ihan toisenlaiset toimenpiteet. Voi olla, että ei hän edes tiedä, missä päin kylä koko kauppa sijaitsee. Voi olla, että me ei tiedetä, missä päin kylää hän on, mistä me hänet löydetään ja niin kuin kuinka kovan työn takana hänen saamisensa just meidän kauppaan on. Ei me edes tiedetä, että mitä mieltä hän on meidän kaupasta. Passiivisen hakijan tietoisuus pitää ensin herättää. Pitää herättää tietoisuus meidän olemassaolosta, pitää herättää tietoisuus siitä, että hänellä saattaisi olla tällainen orastava tarve. Ja hänet pitää saada tunnistamaan, että just meidän kaupassa on jotain sellaista, jota hänen kannattaa tulla katsomaan. Tästä syystä oikeasti ne kauppojen sisäänheittotuotteet ja ilmaiset grillimakkarat ja muut, niin toimii. Kun me sitten saadaan se potentiaalinen hakija sinne omaan vaikutuspiiriin, niin sitten hänelle on helpompi esitellä niitä meidän tarjoamiamme työpaikkoja tai tämän yksittäisen työpaikan etuja. Mitä enemmän me jaetaan tällaista välitöntä sisältöä, niitä ilmaisia makkaroita tai muita sisäänheittotuotteita, tarjousjauhelihaa, niin sitä enemmän me synnytetään velvollisuutta myös ostaa jotain. Katsokaas, kun keskivertoihminen ei kehtaa olla käsiojossa kovin pitkään, ennen kuin hänelle syntyy tämmöinen omatunnon velvollisuus ostaa edes jotain pientä. Jos me tarjotaan passiivisille hakijoille sisäänheittotuotteena lisäarvoa hänen nykyiseen tehtäväänsä ja sen toteuttamiseen liittyvää sisältöä, vinkkejä, neuvoja, oppeja, niin ennen pitkää hänelle syntyy velvollisuus ostaa edes jotain. Joko hakee meidän tehtävän, jos hänellä on työnhakutarve, tai kertoo meidän tehtävistä eteenpäin omille verkostoille. Noi työnhakijoiden uratarpeet on semmoinen tärkeä asia, josta ei puhuta kauheasti. Me ei voida vastata kaikkien tarpeisiin, mutta me voidaan tunnistaa, että minkälaisia niin kuin tyypillisiä tarpeita meidän yleisöllä on ja arvioimaan, että mihin tämmöisistä tyypillisistä tarpeista meillä olisi oikeasti tarjottavana ratkaisu. Mutta näiden tarpeiden tunnistaminen on siitä syystä tärkeää, että just sitä kautta me päästään kiinni siihen, että miten me voitaisiin tehdä tämän meidän haluaman talentin työelämästä parempaa ja laadukkaampaa. Tämmöisiä niin kuin nuorten ja kokeneiden tarpeet, sen lisäksi tietysti että aktiivisten ja passiivisten työnhakijoiden tarpeet on erilaisia, niin myös nuorten ja kokeneiden tarpeet voi olla hyvinkin erilaisia. Esimerkiksi nuorelle ammattilaiselle voi olla tosi paljon tärkeämpää saada semmoinen selkeä visio koko tavallaan siitä potentiaalisesta uraputkestaan ja ymmärtää, että minkälainen suunnitelma tällä työnantajalla voisi olla hänen uralleen.
nuorille ammattilaisille on yleensä myös tarvetta tämmöiseen ammatillisen kehittymisen tukemiseen ja oman sosiaalisen työyhteisön rakentamiseen. Kokeneemmilla taas on ne perheet kotona ja tämmöiset niin kuin jopa velvoitteet jäädä sinne töihin kikkaroimaan työpäivän jälkeen tai työviikon päätteeksi, niin ei ole enää kokeneemmalle ammattilaiselle välttämättä lainkaan relevantti ja kiinnostava ja tarpeellinen. Kun nuoret ammattilaiset tyypillisesti saattaa haluta niin kuin kasvaa ja kehittyä niin kuin hyvin hurjaakin vauhtia, oppia kaikenlaista, he saattaa olla hyvinkin nälkäisiä ja se johtuu semmoisesta niin kuin tarpeesta tietää, että mikä se mun juttu on, että mä haluan kokeilla mahdollisimman paljon kaikkea, oppia mahdollisimman paljon kaikkea, jotta mä löydän, mikä se mun juttu on. Niin kokeneemmilla on enemmänkin, tai saattaa olla niin kuin tarvetta nimenomaan syventää sitä osaamista ja ammattitaitoa ja saada jopa niin kuin työrauhaa sen oman ammattinsa harjoittamiseen. Ja varsinkin silloin, kun kokeneemmilla on esimerkiksi kotona ruuhkavuodet, niin silloin on hyvinkin tyypillistä, että se semmoinen niin kuin nopea etenemisen ja kehittymisen tarve tai jopa vaatimus siellä työpaikalla poistuu, hetkeksi ainakin. Eli niin kuin sellaista tarvetta ei ole. On jopa tarve saada työrauhaa ja balanssia niin kuin, vapaa-ajan ja työn väliin. Nuoren perheenomaat ei kerta kaikkiaan välttämättä pysty investoimaan yhtä paljon työhönsä silloin, kun on ruuhkavuodet, kuin sitten taas ne kunnianhimoiset nälkäiset nuoret. Eli on tärkeää tunnistaa tällaisia niin kuin sen talenttiyleisön tarpeita riippuen siitä, että onko aktiivisia vai passiivisia hakijoita vai nuoria vai kokeneempia. Pyrkii löytämään ikään kuin, että miten me työyhteisönä tämän tehtävän kautta ja työnantajana voitaisiin tehdä juuri sinun työelämästä parempaa ja laadukkaampaa. Et esimerkiksi se ruuhkavuosia kotona elävä kokeneempi ammattilainen, niin voi olla, että tällainen niin kuin yrittäjähenkisyyden korostaminen siinä työtehtävässä kalskahtaa hänen korvaan hyvinkin negatiivisesti. Sitten voi olla se, että just nuorelle ammattilaiselle niin ehkä saattaakin olla se, että jos kuvataan sitä työtehtävää, niin kuin korostetaan liikaa vaikka itsenäisyyttä ja itsenäistä työskentelyotetta ja itseohjautuvuutta, niin voi olla sitten, että se menee heiltä ohi siksi, että se ei vastaakaan siihen tarpeeseen, jossa tarvitaan sitä tukea ammatillisiin kehittymiseen ja kenties jotain työnohjausta tai tällaista esimiestä mentoriroolissa. Eli kun me ymmärretään paremmin meidän kohdeyleisön tarpeita, tämmöisiä työelämätarpeita, tyypillisiä työelämätarpeita, niin me osataan paremmin muotoilla se meidän viesti sillä tavalla, että se vaikuttaa heihin, koska se puhuttelee heitä ja sitä heidän henkilökohtaista tarvettaan. Ja tämä ei tarkoita sitä, että se työtehtävä muuttuu millään tavalla, meidän yrityskulttuuri ei muutu millään tavalla, meidän johtamiskulttuuri ei muutu millään tavalla. Mikään muu ei muutu kuin se, miten me siitä meidän rekryviestistä, tai miten me kirjoitetaan meidän rekryviesti, jotta se osuu ja herättää sen meidän haluaman henkilön huomion juuri siksi, että se kuulostaa täydelliseltä ratkaisulta hänen työelämän tarpeeseensa, joka sellaisenaan tulisi tekemään hänen työelämästään nyt parempaa, laadukkaampaa. Vaikuttava rekryviestintä pitää siis sisällään paljon enemmän kuin pelkän rekryilmoituksen. On tosi tärkeää ymmärtää sitä omaa yleisöä, tunnistaa heidän tarpeitaan ja hyödyntää sitä tietoa niistä semmoisista tyypillisistä työelämän tarpeista, kun niitä viestejä kirjoitetaan ja tehdään. Vaikuttavampi rekryviestintä on sitä, että me puhutellaan oikealla tavalla sitä meidän yleisöä, että me onnistutaan kuvaamaan meidän rekrytarve ikään kuin ratkaisuna heidän työelämän tarpeeseensa. Ja se, miten me erottaudutaan, on kertomalla heille, että miten työ meillä, meidän yhteisössä, juuri tässä tehtävässä, meidän asiakaslupausta lunastaessa, tekee hänen työelämästään laadukkaampaa ja parempaa. Jos sä haluat oppia vaikuttavampaa rekryviestintää, niin muistathan, että meillä on tarjota tähän valmennusta. Toistaiseksi me valmennetaan vain teitä, jotka teette tai tuette rekryjä omiin yrityksiinne. Me ei ikävä kyllä tarjota tällä hetkellä valmennuksia niin kuin konsulteille, jotka myy tämän tyyppisiä tai tätä sivuavia palveluita muille yrityksille.
Meidän seuraava vaikuttavamman rekryviestinnän valmennus on 14. marraskuuta. Tätä podcast-jaksoa nauhoittaessani siellä ei ollut enää kovin montaa paikkaa vapaana. Eli voi olla, että tämän jakson ulos tullessa se on jo täynnä, mutta ei hätää. Jos ei ole paikkoja marraskuun valmennukseen, niin meidän valmennuskalenterissa voi olla jo siihen mennessä uusi valmennuspäivä, joka menee alkuvuoteen. Kaikki valmennukset joka tapauksessa löytyy meidän Eminen nettisivulta emine.fi/valmennukset. Ja mä laitan suora linkin tähän valmennukseen tämän jakson show notesista, eli emine.fi/podcast19. Eli jos haluat oppia vaikuttavampaa rekryviestintää, kaikkia tätä ja vähän enemmänkin kuin mistä tässä jaksossa puhuin, niin meillä on tähän valmennus, vaikuttavamman rekryviestinnän valmennus. Löydät sen meidän valmennukset sivuilta, suora linkki tämän podcastin show notesissa emine.fi/podcast19. Mä olin Susanna Rantanen ja tämä oli Vaikuttava työnantajabrändi podcast. Ensi viikkoa kuullaan paremmin.